Joo, pelataanpas tuota pro-pilikkiä pikkusen tuossa ja katsotaan mitä tällä tapahtuu. Paikkahan on tuota Venetjoen tekojärvi. Ja kevät talavi. No pikkusen olisi tuota toinen päivä sanonut sattua. 14. päivä näkyy tuossa nyt oleva. No on sillä joku sintti tulossa. Ahven 242 grammaa. Isompia, kiitos. Tämä on ihan hyvä paikka, kun siellä sopii ihan ronskisti noilla tasurilla vaan vetele. Tarvii niiden toukkien kanssa tapella. Ihan kattoaltaan melko hyvän kokoista tuo ahveni. Ottavat näihin tasureihinkin. Tämä päivä taitaa olla kyllä aika heikko. Heikkosyöntinen päivä tämä. Kyllä pilvinen tuo keli, että vaihdetaanpas toisen näköinen juttu tänne. Vas tuo. Noin. Ja sinne. Heikolta näyttää. Kohta saattoi tulla kyllä lähtö tältä reijältä, jos teillä ei tämä enempää tapaa. Joo. Let's go. Tämmöistä tuohon vähän matkan pihan toinen reikä. Täältä saattaa joskus tulla hyviä tuota ahvenia. Mulla taittaa enkä olla jotain kilo 300. Semmosia ahvenia on mukava tempoja. Aha, siellä kävi heti joku. Nähtävästi joku ihan semmonen. No niin. No on tuo jonkun kokona ehkä. 519. Lisää, kiitos. Tämä on semmonen paikka, että tämä yleensä melko äkkiä näyttää, että onko siellä kaloja vai ei. 423 grammaa. Ei tuona hirveän pitkään tojottu tuossa samalla reijällä. No niin. Irtosi, kas kumma. Tuo olisi ollut kyllä ihan kohtuullisen kokoinen kyllä sen verran täräkästi iski. Veiköhän se partin määnessä. Saattaa olla huonolla tuurilla käydä niinkin joskus. Tämä ei nyt huono tuuri, se on tämä tavallinen meikäläisen tuuri. Joo niin, siinä saattoi käydä muuten nyt. Se on tässä paikassa pikkusen se ongelma, kun pilkkisyvyys on kuitenkin niin matala. Että se kun pyrähtää se ahven liikenteeseen, niin se voi se koko porukka lähteä sitten matkaan. No oli sillä joku. 253 grammaa. Pikkusen vöyreempiä kyllä ruveta tulemaan. No niin. Pikkunen tullut taas. Paljonko 150 grammaa.
Ja nyt mennään vieraan suuntaan tämä koko homma. Isompiahan sitä pitäisi vaan saalistella. Noin. Ei, tuossa on pikkuna. 269 grammaa. Lukeepa nyt vähän isommat otille siihen. No. Siellä joku kävi iskemässä, mutta ei onni suosinut. No nyt se jäi kiinni itse teosta, mutta on pieni. 223. Haakiahan siellä aika paljon kanssa tässä järvessä pyörii, että vähän joka kisassa niitä on tullut keskimäärin 2-6 kappaletta. 270 grammaa. Kyllä saisi koko ruveta kasvamaan. Tässä kävi kalapaten tässä kisassa, jos näin. No nyt iski ainakin kovasti. Nyt on vähän julumempi. 563. Jospa se sieltä se parvi löytäisi kohta tänne. No, iskeeköhän kiinni nyt. Tarvii suotta istuskella. Tämä millä tavalla niinku oppiva on tämä peli ainakaan, kun vaikka muuten kyllä loistava peli sille. Tää on tätä ukkoa juoksuttanut tällä jäällä ihan oikeasti verran paljon tämän talven aikaa, mutta eihän tuolla tullut kunto kasvava. Koko ajan valittaa, ettei jaksa hölkätä. 339 grammaa. Tämähän on ihan hyvä paikka tämä Venetjoen tekojärvi, jos haluaa käydä vaikka niinku ihan haakipiliikilläkin, kun täällä niitä haakia on. On ihan reippaasti, ne särkkö vehkeitä aina. Sen takia mulla onkin tämä järrempi vapaa, jossa on sitten tuommoinen vähän äkäisempi siima. Niin. Vaikka muutenhan tämä on ihan loppujen lopuksi aika huono pilikkiä tämmönen vapaa, mutta no niin. Mutta kestää paremmin. 463 grammaa. Ja sieltä toinen. 459. Ja se meri on kanssa ihan kohtuullisen hyvä, kun siltä ne muutamat paikat löytää. Niin tässäkin, missä mä nyt oon, niin tässä on tosi pienellä alueella yleensä löytyy nämä kalat. Että on tuommoinen grillitikku tuossa kaverina, että pystyy tarkasti määrittelemään sen paikan, että missä on. Kun se on joskus ihan tuskallisen pienestä kiinni, että mistä ne sitten löytyy. No, sekö sitten oli viimeinen tällä reijällä. Elää sano.
Joo, taas se olla. Ei ainakaan nyt tapahdu kovin kummia. No tapas nyt, missä me ollaan. Ollaan tuossa. Joo. Jatketaanpa tuohon ylöspäin. Ihan pikkunen matka ja siihen tärräytetään taas reikä. Saas nyt tulla joku isompikin ihan oikeesti, kun tänne kerran on tultu. Niin. Katsotaan, onko tässä mitään. Muutama veto aina tuohon alakkuun noin ja sitten on käyttänyt tulla ihan matalalla aina tämä vavaan. Mitä? Tämä reikä taas olla ihan hukkainvestointi. Eihän nyt niin huonosti voi olla. On siinä joku näköjään. Kävi tönimässä. Noho. Tuo iski kyllä kovasti, mutta en kerennyt vastaiskua tehdä oikealla aikaa. No nyt se on kiinni. Pikkunen tosi. 288. Syötti kaloja, anno nyt niitä isompia välillä. No. Nyt. Haaki. 964. Joo, minä vähän arvelin, että haaki se oli, kun tuolla tuolla noin nopeasti repäs. Se ei aluksi pysynyt kiinni. No niin, irtosi. Onpa jännä. Älä nyt vie sitä parvea männissä. No veetpä sitten. No ei, oli siinä vielä joku. 493. Äkkiä vaan takaisin, jospa niitä osuus vielä tulla sieltä. Ota kiinni nyt. Tuo on ärsyttävä, kun irtoaa aina kesken noston tuosta koukusta, niin sitten se on etittää joskus pitkään, kun se parvi pyrähtää vähän toiseen paikkaan. Saattaa niitä yksittäisiä aina jäädä pyöriskelemään, mutta no, nyt sillä on taas joku pikkunen. Joo, 264. Otahan nyt sieltä kiinni. No. Nyt se vasta pieno. Chippadai. 77 rammu. Nyt se tuli se tämän peli kerran enaari niinku tuonne pienempään suuntaan. Oho. Mikä sillä reppi? Vapaa käpi ihan kaksin kerran. Hauki. Hauki. Se on varmaan haaki, kun se tuolla tavalla repäisee. Nyt siellä on joku kiinni. Jahvetti oli kuitenkin. Niin. 512.
tämä päivä näkyy olevan tämmöinen, että harvakselta antaa näitä kaloja, eikä mitään semmosia kovin jättimäisiä kyllä nyt ole ollut. Pitäisiköhän koittaa kohta joku toinen pilikkipiste tuonne siiman nokka. Koitellaan ihan häijyyttään semmoista. Kuka on onnellinen voittaja? Koitellaanpas tämä vanha tuttu hyväksi havaittu. Doing. Vai liekkö sitten, että pilvisellä kelillä jostain syystä tämä Venetjoki tuntuu suosivan semmoista, että pilvisellä kelillä pikkusen noita täräkämpiä sävyjä. No, ottihan tuo tuohon niin. Ahven 619 grammaa. Ei huono. Vielä varikset raakkuu taustalla. Kyllä on vähän niinku tuota harvakselta iskeä. Joskus se on sillä tavalla, että kerki siima suoristua, kun sillä jo joku on reohtamassa. Ei, kyllä minä tein toisen reijän ihan kyselemät. Pannaan se tuohon. Tässä kulkoo semmonen tässä kohi, jos tämä nyt näkyy sinne kameran kuvassa, niin tässä kohi on semmonen matalikko, semmonen patti. Ja tässä niinku pittuussuunnassa niinku vinosittain kulkoo semmonen niinku vähän ojan tapainen tuolla pohjassa. Ei siinä paljon ole tuota syvyyseroa, mutta tässä ne tuntuu viihtyvän nuo kalat. Ja tuolla oikealla puolella on sitten syvänne, että ne on mieluummin aina tässä matalan puolella jostain syystä. Kyllä entä joskus tuolla pikkusen syvemmässäkin on saatu, mutta enimmäkseen ne on tässä rannan puolella. No ei. Tämä reikä oli ihan sluut finitto. No, ota kiinni nyt. Hänpäs vielä yksi pikainen reikä. Tuosta katsotaan noin ja sitten mennään. Tuossa pitäisi olla suurin piirtein se ihan matalin patti. Joskus niitä on sen patin pielläkin, mutta ei läheskään niin harvoin kuin siinä patin reunassa. Nyt me voitaisiin olla siinä suurin piirtein hollilla. Katsotaan. Ja siitä. No. Taispa taas olla se vanha vitsaus, että ne ei ollut tuossa tässä patin vielä, vaan ne on tuossa vieressä. Se on, no on siellä joku pikkunen ähistelemässä tuolla pohjan tuntumassa.
Joo, eiköhän tämä uskottane. Kuitenkin tulihan noita 18 ahventa ja yksi hauki. Syönti oli tavanomaiseen verrattuna huomattava huono nyt tällä pelireissulla. Yleensä mulla niinku tunnin kisa, jos on, niin näiltä seuvuilta on tullut silleen isompaa ahventa, niin noin 60 sinne vähän reiluun 100 kappaleeseen. Ja haakia muutama siihen päälle. Mutta mä olin kyllä tosi huono. Huono reissu tämä. Oho, vielä siihen joku iski. Videon viimeinen. 410 grammaa. No, se siitä ja sen kestävyydestä. Nyt on pelattu pro-pilikkiä. Morjens.